Moi, me ollaan yritysratkaisijat ja tässä olisi meidän ratkaisu teidän saumaan. Henrikusta pitäisi tuoda näkyvämmin esille ravintolan ulkopuolella, joten tässä meillä on muutama vinkki. Kohderyhmille voisi jakaa mainoslappuja esim. Ilmaislehtijakeluilla. Lehden mukana tulisi myös etukuponkeja Henrikukseen. Kirkkokadun bussipysäkit, Entresse sekä Espoon rautatieasema olisivat hyviä mainostuksen kohteita, jotta ihmiset saisivat tiedon Henrikuksesta. Henrikus tarvitsisi kadulle oman mainoskyltin, joka herättäisi mahdollisten asiakkaiden mielenkiinnon. Espoon tuomiokirkkoon voisi jakaa mainoksia sekä esitteitä, jonka avulla ihmiset voisivat varata esimerkiksi Henrikuksen yksityistilaisuutta varten. Henrikus sopisi hyvin yksityistilaisuuksien sekä kokousten järjestämispaikaksi. Henrikus ja Aurinkokivi voisivat tehdä yhteistyötä sekä kehitellä yhteistarjouksen. Esimerkiksi jos käyttää Aurinkokiven spaatiloja, saisi alennuskupongin Henrikukseen. Take away-mahdollisuus voisi olla hyvä vaihtoehto, jos asiakkailla ei ole aikaa jäädä paikan päälle ruokailemaan. Toinen vaihtoehto muihin ruokapaikkoihin nähden olisi etu, jos Henrikukseen voisi soittaa ja tilata ruoan etukäteen niin, että se olisi valmiina, kun asiakas saapuu paikalle.